Multa valmistui just tämmönen pikkuinen söpöläinen tässä ja katselen, että oiskos hän nyt sitten ihan valmis kotiin lähetettäväksi. Ihan joo, hyvältä kyllä näyttää. Ja sittenhän mulla on yksi testi, joka näille pitää aina tehdä, että ne joko läpäisee sen tai ei. Ja jos nyt käy niin hassusti, että testit menee päin prinkkalaa, niin suoritus on hylätty. Ja tulee, niin, kokeillaan, katsotaan. Ultimaattinen soveltuvuustesti. Nyt kyllä niin kuin jännittää itsensäkin, että miten tässä mahtaa käydä. Eli me otetaan kaverista tukeva 2 käden ote. Otetaan hänet syliin ja kokeillaan, että onko hän semmoinen halattava. Tämä kaveri läpäisee testin täydellisesti. Hänet on luotu halailtavaksi.